No niin, nyt tästä tulee vähän erilainen video tai oikeastaan samanlainen taso. Nimittäin rouva lohikäärme on nyt pulassa. Ja nyt mä saan sitten toimia pelastavana enkelinä tai ritarina, joka saapuu valkealla ratsulla ja tällä kertaa valkealla honkilla. Honkui. Mutta nyt rouva tuossa soitti mulle hetki sitten, että hän on työmatkalla ajanut sellaiseen routamonttuun tai sellaiseen asfalttireikään ja eturengas on tyhjentynyt ja nyt ollaan menossa sitten pelastaa sitä. Autotalo Amperi myyjillä on hallussa kantamat ja kilowatit. Meiltä saat itsellesi sopivimman auton rahoituksella tai ilman, kotiin toimitettuna. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. ACS vuonna 2024 kokoaa kaikenlaiset rakennetut harrasteajoneuvot yhteen Pohjoismaiden suurimmista näyttelyistä. Tervetuloa, let's go! Et mulla on nyt tuo peräkontissa hallitunkkia ja pulttipyssyä ja vaikka mitä työkalua, että mä saan sen renkaan vaihtua. Ja tietysti se kesärengas nyt sit, jonka aion laittaa siihen. Onneksi täällä on kyllä aika sulat nämä asfaltit jo ja ei sikäli pitäisi olla ongelmaa, jos ei nyt tule mitään takatalvea tässä. Tietysti joku olisi voinut soittaa hinuria ja viekää se rengas liikkeeseen, mutta ei ole ottanut sellaista vakuutusta, jossa olisi nämä tällaiset jutut hoidettu, niin nyt täytyy sitten itse hoitaa. Ei ole ehkä nyt ihan niin kuin tähän autoon sopivat röntsävaatteet, mutta eiköhän näin, tällä homma tuu hoidettua. Oletko jossain bussipysäkillä sitten? Mä nyt lähdin kotoa. Joo. Joo, olen. Mulla on palaveri. Joo, moi. Joo, moi. No niin, eli siellä hän sitten odottelee bussipysäkillä ja pitelee palaveria. Mutta kohta ollaan perillä. Onneksi ei ole kovin kaukana, kun on lyhyt työmatka, niin ei tästä ole kuin 10 kilometriä. Sitten saadaan toivottavasti homma hoidettua nopeasti ja panne sitten rengasliikkeeseen. Tai rengas, toivottavasti se on nyt vaan rengas, joka on rikki eikä vanne. Koska sitten menee hankalammaksi tietysti, kun pitää hankkia jostain yksi uusi vanne lisää. Onneksi on noin kesäpyörät nyt sitten toisilla vanteilla. Kun joku kuulema säästää sillä, että on vaan yhdet vanteet, mutta sitten jos meneekin vanne rikki, niin sitten ei ole yhtään varalla. Puolensa ja puolensa. No, täytyy sanoa, että täällä on kyllä aika järkyttäviä reikiä tää tiessä. Toivottavasti ei nyt sit mene honkin vanne tässä samalla. Ihan karseita monttuja joka puolella. Täällä pitäisi olla ilmatyyny alus. Niin, täällähän se rouva sitten pötköttelee bussipysäkillä, yksi kumi tyhjänä. Ajetaanpa nyt tuohon taakse vähän tuohon turvaksi, ettei tarvitse nostella noita kamoja niin kauas. Pannaan honkki tähän näin ja hätävilkut päälle. Tarvitsisi vähän peruuttaa, että mä saan sen tunkin tuonne asfaltille. Peruuta. Käännät vähän keskemmälle tietä. Käännä vaan keskemmälle. Keskemmälle sinne. Joo, vielä. Ja nyt oikase sitten toiseen suuntaan. Ja sitten peruuta lisää vielä. Vielä vaan. Vielä. Mä sanon sitten kun. Vielä. Siinä on varmaan hyvä. Mä meinaan tehdä sellaisen jutun, että mä vaihan tän ehjän takarenkaan täältä tonne eteen.
Sitten on edessä ainakin talvirenkaat. Pultti jumissa. Se näkyy se iskupaikka. Onneksi vanne näyttää ainakin vielä tästä katsottuna ehjälle. Kyllä tämä rengas saattaa olla entinen. Kova ajo. Se on sitten takana nyt se kesärengas. Ja sitten jos ajasit tot isoa tietä, kun tää on niin huono. Niin on näköjään, joo. No niin, mene nyt. Sinne lähti. Hei, miten sun aamu on lähtenyt liikkeelle? Sehän oli nopea renkaanvaihto. Eturengas otettiin pois ja takarengas laitettiin eteen ja kesärengas sinne taakki. Ja nyt siellä varmaan on sitten moni sitä mieltä, että takana pitää olla aina hyvät renkaat. Ja mä oon kyllä aivan eri mieltä, koska ne etupyörät tekee varmaan 80% kaikesta pitoon liittyvästä toiminnasta. Ne on kiihdytyksessä, olennaiset etuvetosessa, ohjauksessa. Ja myös jarrutuksessa, niin takajarrujen ja renkaiden merkitys on jarrutuksessa, kun on lukkojarrutuksessa aika pieni. Veikkaan, että se on jotain 30%, mitä siellä sitten tarvii sitä voimaa. Niin, se etupää on nyt kyllä tärkeämpi. Mutta kyllä tämä tie on siis todella surkeassa kunnossa. Täällä on ihan niinku sellaisia pesuvadin kokoisia reikiä täällä vaikka kuinka. Täytyypä ottaa ihan kuva tästä ihanasta reiästä, joka nyt sitten sai ton renkaan menee rikki. No kohta se nähdään, onko se ihan rikki vai mitä sille voi tehdä. Vai meneekö uusiksi?
No ehkä tämä ei ole nyt se, mikä sen aiheutti, mutta katsotaan vielä toista. Tuolla on yksi isompi reikä vielä. Tämähän on tällainen 10 senttiä syvä tämä monttu. On se kyllä tääkin reuna olla tässä. On sen verran jyrkkä. Että terveisiä vaan tienpitäjille, että onhan tää Suomen talvi, se on rankka. Sitä mä en sano. Ja vielä kun tää rengas ja vanne koko vaan kasvaa ja kumi muuttuu ohuemmaksi, niin sitten nämä rengaslikot tulee lisääntymään tämän heikentyneen tiehoidon lisäksi, niin yhdistelmävaikutus on sitten tämä. Mutta on niinku ihan täynnä näitä mottuja tää Metsäkylän tie tässä Klaukkalassa. Sit mikä tahansa noista montuista, niin varmaan olisi sen jysäyksen saanut aikaa. Mutta katsotaan nyt, mitä se rengasliike sitten sanoo. Toivottavasti ei tarvitsisi ainakaan vannetta uusia. Nyt on käyty rengasliike Nurmelassa ja todettu, että vanne on ehjä ja suora, mutta rengas on haljennut siitä kantista. Ja kun se rouva ajoi sillä sen jotain kilometrin verran, niin se on sitten mennyt se runkokin rikki. Siis ei sitä nyt muutenkaan olisi voinut korjata, mutta se oli ihan täynnä sellaista purua se rengas. Äkkiä se menee. Et monesti näkee tuolla palstoilla, että ihmeellistä, kun renkaat ei kestä ja sitten se rengas on niinku irronnut kokonaan siitä rungosta se pinta, niin sehän tarkoittaa kyllä sitä, että sillä on sitten ajettu jokunen kilometri jo, että se on niin mennyt mussiksi se rengas, että ei se itsestään kyllä silleen irtoille se kantti, että sitten on ajettu tyhjä renkaalla. Ja nyt oli ajettu vaan kilometri, ja kuinka paljon siellä oli jo sitä purua, että jos ajaisi 50 kilometriä, niin kyllä se sitten olisi ihan päreinä se rengas jo. Mutta nyt ei muuta kuin tilataan sitten uusi nankangi siihen, ja varmaan menee sitten viikko, niin saadaan se sitten paikalleensa. Mutta tämä oli tällainen juttu tällä kertaa. Voitaisiin vielä vähän kysyä rouva Lohikäärmeeltä, että mitä siinä on oikein tapahtuu, että eikö se huomannut sitä monttua vai mitä siinä oikein tapahtuu? Ei sillä, että syyllistä etsittäisi, mutta onhan se kiva kuulla sen selitykset. Tänään oli vähän harmikas aamu. Olin lähtenyt töihin ajelemaan kaikessa rauhassa siinä omaa vauhtiani puksuttelin ja sitten huomasin, että jaahas, takaa lähestyy joku kekeruusperi, hirveätä vauhtia. Ja ajattelin, että no siinähän lähestyy, että tässä on keltainen viiva ja risteysalue ja muuta. Niin eikös tuo älypää sitten päättänyt paukata mun ohi siinä keltaisella viivalla risteysalueella ja vielä oikealla puolella oli tienposkessa pysäkki täynnä lapsosia ottamassa koulupussia. No, siinä sitten, kun minulla on toisella puolella ne lapset ja pysäkki ja toisella puolella tämä ohittaja, niin huomaan, että edessä on aivan valtava monttu asfaltissa. Ja siinä kohtaa ei sitten enää äkkijarrutus toiminut, mikä nyt ei muutenkaan olisi toiminut, koska sieltä jo seuraavaakin autoa pukkas takaa. En voinut väistää vasemmalle, mihin olisin muuten väistänyt, koska siellä tuo luvatta ohittaja olisi sitten osunut kylkeen ja luonnollisesti pysäkille, missä on lapsia, niin en väistä ainakaan. No eihän siinä sitten muuta kuin paukautin miillä siihen monttuun ja mietin, että on kyllä ihme, jos ei rengas hajonnut. Onhan noihin monttuihin tullut tässä muulloinkin ajettua, ikinä ei ole mitään sattunut. Mutta nyt sitten, kun siitä jatkoin matkaa, niin rupesi jotenkin jännästi tuntumaan. Mulla ei ole ikinä autosta hajonnut rengas. Niin se jotenkin alkoi tuntua semmoiselta tahmaselta se meno ja vetää niin kuin sinne ojan puolelle se ohjaus. Ja sitten seuraavalle pysäkille siinä pysähdyn ja käyn kurkkaamassa, niin rikkihän tuo oli. Oikein tosi tosi rikki. Ja toivoin sitten vaan, että toivottavasti ei mennyt vannekin, ettei tuu. Tuun nyt sitten oikein isoa remonttia. No, eihän siinä. Mullahan on tämä henkilökohtainen
huoltomies, jolle soitin sitten pöömiehelle. Luojan kiitos oli herra lähistöllä eikä missään maailman äärissä tai Lapissa. No, hän oli sitten hyvin nopeasti saanut haettua kesärenkaani miihin ja tuli paikalle ja fiksas sitten, että kesärengas taakse tietysti ja sieltä talvirengas eteen ja vei rengas liikkeeseen ja saan sitten joskus reilun viikon kuluttua sen oikean renkaan miihin. Että semmonen aamu tällä kertaa harmittaa. Harmittaa se, että toisen autoilijan takia, joka aivan törkeästi rikkoi siinä liikennesääntöjä ajaessaan myöskin ihan tolkutonta ydinopeutta, niin sattuu tämmöisiä, mutta eihän toi nyt, jos rengas menee, niin se nyt ei semmoinen asia ole, että tarvitsisi kauhean pitkään harmitella, että onneksi ei mitään pahempaa sattunut kellekään, ei myöskään niille lapsille siinä pysäkillä. Et koittakaa nyt valopäät tajuta. Koittakaa nyt niin kuin vähän miettiä, miten ajetaan. Siis tää on mennyt tää liikennekulttuuri ihan tolkuttomaksi. Mulla oli 6-5 min mittarissa. Se tarkoittaa sitä, että jos olisi poliisitutka ollut, se olisi varmaan semmoinen 60 ollut. Mulla oli ihan semmoinen vauhti, mikä semmoisella tiellä, missä on aivan järjettömän huono pinnoitus. Siis se oli rajoituksen mukainen, mutta et eihän nyt sen kovempaa voi ajaa. Ajakaa kunnolla! Niin! No niin, siinä oli sitten selitystä kerrakseen ja tää oli nyt tällainen video tällä kertaa. Mitäs tykkäsit videosta ja rengashommista ja käy kommentoimassa ja tykkäämässä videosta ja tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut ja me palataan sitten seuraavalla sähköautovideolla. Hei hei!